Hyvät kuulijat, toimin tuolla Duodeckimissa päätöksentuen päätoimittaja, mutta sen lisäksi vielä 25% työajasta niin käytän terveyskeskuslääkärinä tuolla Keski-Suomessa Karstulassa. Yritän tässä paitsi kertoa, mitä päätöksentuki merkitsee ammattilaiselle, niin myös, että millä tavalla se vastaisi niihin tiedon tarpeisiin, mitä tässä tämän päivän aikana on tullut esiin. Päätöksentuki yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että yksittäisen potilaan tiedot yhdistetään tietämykseen, eli sähköinen potilaskertomus lähettää täällä tietokannassaan olevia tietoja, kuten potilaan laboratoriotulokset, diagnoosit, lääkitykset, päätöksentukipalvelulle, joka analysoi ne käyttäen hyväkseen sääntöjä, tietokantoja. Käytännössä siihen menee noin puoli sekuntia. Sen jälkeen se vastaus tulee tänne potilaskertomukselle takaisin, joka omassa käyttöliittymässään näyttää tämän yksilökohtaisen palautteen. Duodeckimin päätöksentuki se perustuu käypähoitosuosituksiin, muihin näyttöön perustuvan tiedon lähteisiin terveysportissa ja kansainvälisesti ja lisäksi lääketietokantoihin, koska lääkehoidon tuki on aika tärkeä osa tätä päätöksentukea. Käytännössä kun päätöksentukea tehdään, niin me viedään näitä tietoja semmoiseen muotoon, että tietokone pystyy niitä tulkitsemaan ja yhdistämään potilaskertomustietoon. No, tässä on ihan tapaus omasta terveyskeskuslääkärin työstä vajaa vuoden takaa. Tuli nuorehko mies, hänellä oli nivustyrä, haastattelin potilaan, tutkin tyrän, sovittiin, että jäädään seuraamaan, ei tehdä lähetettä yhtään minnekään, mutta sitten siihen näyttöön tuli tämmöinen muistute päätöksentuelta, että potilaan verenpaine oli 3 vuotta sitten 185/100. Muuten en tämmöisessä tilanteessa yleensä mittaa verenpainetta, en ehtiskään kaikkien potilaiden verenpaineita mitata, mutta tämän muistutteen vuoksi sen mittasin ja nyt se olikin vielä paljon suoraan potilaalle tarkoitettu muistutteen, eli ihan sama sääntö taustalla, mutta nyt tämä muistutteen sanamuoto on eri ja huomaatte, että nyt nämä hoitosuosituslinkit menee myös terveyskirjastoon, eli potilaalle tarkoitettuihin tiedonlähteisiin. Sitten mä otan aika hankalan potilaan. Tämä on tuota erittäin monisairas potilas, jolla on tuota suuri joukko poikkeavia laboratoriotuloksia. Vaihdetaan nyt se lääkäri kuitenkin tuonne käyttäjäksi tällä kertaa. 64-vuotias nainen, hän on sitä paitsi vielä raskaanakin. Hänellä on kaikki mahdolliset farmakasta löytyvät lääkkeet ja hänellä on kaikki krooniset sairaudet. Eli tämä on potilas, joka vaan näytti, että tulee paljon muistutteita. Ne on kuitenkin tärkeysjärjestyksessä. Täällä oli yksi asia punaisella, kalium oli 6,1, eli se oli semmoinen asia, mihin pitäisi puuttua ihan välittömästi. Mutta sitten mennään tänne loppuun. Täällä on tämmöinen toiminto kuin lomakeapuri, ja täältä tulee nyt sitten erilaisia työkaluja. Tuossa lukee tuommoinen kuin Finriski-laskuri. Se on THL:n sivulla oleva laskuri, jota kuka tahansa pääsee käyttämään. Mutta nyt se, mitä tässä tapahtuu, jos se THL:n sivu nyt sieltä suostuu avautumaan, on se, että tämä päätöksentuki lähettää sille automaattisesti näitä potilastietoja. Eli toisin sanoen sen käyttäjän ei tarvinnut syöttää näitä tietoja tänne laskurille, vaan tuolta noin, niin hetkinen nyt, minkä takia se ei, täällä se näyttää ne tiedot. Eli se näyttää, että potilas on 62-vuotias, siirsi sinne kolesteroliarvot, tupakointitiedon, verenpainetiedon, sen, että potilas sairastaa diabeettista ja sitten se suoraan näytti, että kuinka suuri sydäntautiriski, aivohalvausriski tällä potilaalla on. Eli tämä on nyt toiminto, joka helpottaa ja nopeuttaa tätä Finriski-laskurin käyttöä. Kuvitelkaa nyt niin, että tässä tilalle olisikin laaturaportointilomake. Eli kertomuksessa siirtyisi automaattisesti tiedot, sen jälkeen käyttäjä täydentäisi ne tiedot, mitkä oli väärintä, jotka ei tullut sieltä kertomuksesta. Ja sitten jos tämä laaturaportointilomake lähettäisiin, niin sinne saman kanta-arkistoon ne täydennetyt tiedot, mitkä potilaskertomuksiin lähettää. Ja vielä niin, että sitten kun potilaskertomusta käytetään, niin ne samat tiedot olisi taas käytettävissä sen potilaan hoidossa. Niin sen jälkeen meillä olisi yksi paikka, missä kaikki tiedot on ja kerran tallennettu tieto olisi siellä hyödynnettävissä. Näette, että täällä on paljon muita tämmöisiä hyödyllisiä laskureita. Ja sitten täällä onkin jo laaturaportointi. Täältä on Konmirikin eteisvärinämittaus ja valtimotautimittaus toimii jo juuri sillä tavalla, kuin äsken tuossa kuvasin.
Mutta sitten täältä löytyy tämmöinen palvelu kuin lääkityksen kokonaisarviointi. Eli puhutaan, että tämä pitäisi tehdä ainakin 200 000 ikäihmiselle monilääkityspotilaalle joka vuosi. Tässä se tapahtuu yhdellä napin painalluksella. Eli hoitosuosituksiin perustuen tarkastetaan, että onko potilaan lääkkeillä lääkityksen aihe niiden diagnoosien joukossa, jotka sinne potilaskertomukseen on tallennettu. Tarkistetaan, onko potilaalla sellaisia laboratoriarvoja, jotka pitäisi tämän lääkityksen seurannan takia huomioida, tai onko joku niistä liian vanha, eli pitäisikö koe uusia. Eli nämä liputetaan punaisella. Sen jälkeen näytetään lääkehoitoon liittyvää päätöksentukea. Huomataan esimerkiksi, että potilaalla on reumanhoitoon käytössä metotreksaattilääke. Hänellä ei ole käytössään foolihappoa. Täältä löytyy kuvaus siitä, että miksi sitä foolihappoa pitäisi käyttää, ja edelleen löytyy sitten tämmöinen luokiteltu hoitosuositus, jossa näytön aste on luokiteltu, suosituksen vahvuus on luokiteltu ja taustalla Cochrane katsaus siitä ja taulukko vaikuttavuudesta tämän lääkkeen lisäämisessä. Eli tällä tavalla päästään myös siihen alkuperäiseen tutkimustietoon. Tulee ehdotuksia lääkkeiden annosten muuttamisesta, munuaisten vajatoiminnassa. Samalla tavalla jälleen tämmöisen infolinkin kautta niin päästään tietokantaan lääkkeiden munuaisannostelusta. Siellä on tarvittava näyttö ja voidaan jopa hakea kaikkien diabeteslääkkeiden joukosta niin korvaava valmiste. Eli täältä löytyy muutamia lääkkeitä, joilla on vihreä värisuora, eli näitä lääkkeitä voi käyttää, vaikka potilaalla olisi vaikea sydämen vajatoiminta. Löytyy yhteisvaikutukset, vasta-aiheet. Sitten löytyy tämmöinen taulukko, joka näyttää, että kun tässä on potilaan kaikki lääkkeet, jokainen niistä saa pisteitä sen mukaan, että mikä on niiden todennäköisyys aiheuttaa haittavaikutuksia. Sitten kun nämä pisteet lasketaan yhteen, niin saadaan se tämän potilaan riski saada lääkkeiden haittavaikutuksia. Eli tällä tavalla voidaan tehdä lääkityksen kokonaisarvio. Sitten täällä on tämmöinen toiminto kuin diagnoosispesifinen näkymä, eli tuosta klikataan auki. Eli tässä on nyt vaan tuotu potilaan lääkityslista, potilaan diagnoosilista, labrakokeita ja muita, mutta huomatkaa, että kun mä klikkaan täällä uuden diagnoosin, niin se näyttää, mitä lääkkeitä tähän menee, näyttää siihen diagnoosiin liittyvät labratulokset, siihen diagnoosiin liittyvät päätöksentukimuistutteet ja hoitosuosituslinkit, jotka koskee tätä diagnoosia. Jos mä klikkaan diabetes, niin huomaatte, että näytön sisältö muuttuu. Ja sitten täältä löytyy erilaisia työkaluja, löytyy laskureita, löytyy myös B-lausunto diabeteksen lääkkeiden korvattavuudesta ja siinä tuli valmis B-lausunto. Siihen oli automaattisesti kerätty potilaskertomuksesta kaikki ne tiedot, mitä siihen B-lausuntoon tarvitaan. Eli tällä tavalla tämä päätöksentuki paitsi edistää näyttöön perustuvaa hoitoa, niin myös nopeuttaa sen ammattilaisen työtä. Vielä tästä lääkehoidosta sen verran, että tässä on tämmöinen tutkimus, jossa katsottiin, että mitkä oli ne päätöksentuen keinot, jolla tähän lääkitykseen liittyviä haittoja pystyttäisiin estämään. Ja laboratoriotulosten huomiointi ja munuaisannostelu oli tärkeimmät. Interaktiot ei ollut kovin tärkeällä sijalla. Yleensä puhutaan, että se on lääkkeiden yhteisvaikutusten huomiointi, jota pitää tehdä. Ja tässä oli myöskin tämmöinen pieni tutkimus siitä, että jos tehdään tämmöinen diagnoosikohtainen näyttö, niin 4 minuuttia nopeutuu niiden tietojen esiinsaanti ja 57 hiiren klikkausta säästetään. Eli tämä on tuottavuuden paranemista. No nyt sitten mennään takaisin siihen verenpainepotilaaseen. Tulee kysymys, että kuinka monta muuta semmoista potilasta kuin se mun pyräpotilas niin on siellä kunnassa, joiden verenpaine on ilman hoitoa. Niin silloin me voidaan tehdä virtuaalinen terveystarkastus. Laitetaan se potilaskertomusjärjestelmä lähettämään kaikkien potilaiden tiedot päätöksentuolle ja sitten listataan, että mitä muistutteita tuli. Me tehtiin tämä Sipoon kunnassa, ajettiin 100 päätöksentukisääntöä ja löydettiin 400 sipolaista, joiden verenpaineen hoitoa pitäisi parantaa. Löydettiin myös 58 diabeetikkoa, jotka ei ole käyneet diabeteskontrollissa. Ja voidaan laskea sieltä laatumittareita. Oli 36 potilasta, jolla oli astma- tai keuhkoahtamatauti. Ja hoitosuositus sanoo, että jos käytetään beta-salpaajaa, niin pitää käyttää niin sanottua selektiivistä beta-salpaajaa. 4 ei käyttänyt, tuli muistute, 32 käytti. Ja tämä päätöksentuki kirjaa myös, että ketkä oli ne 32, jotka käytti hoitosuosituksen mukaista lääkitystä ja laatumittarin arvo oli 89%. Samalla tavalla nähtiin, että siellä oli yli 1000 potilasta, joiden lääkkeen annostus pitäisi tarkistaa munuaisten vajatoiminnan takia ja 28 potilasta, joille pitäisi lääkitys lopettaa heti sen takia, että munuaisten vajatoiminta.
Eli priorisoinnin uusi malli, listataan väestö terveyshyödyn mukaiseen järjestykseen ja sitten jokaisen yksittäisen potilaan kohdalta niin nostetaan esiin ne toimenpiteet, jotka kaikkein parhaiten juuri hänen terveyttään parantaa. Tältä me lisätään myöskin väestön tasa-arvoa, että oikeisiin potilaisiin kohdistuu ne meidän interventiot. Juuri on puhuttu, että tehdään kansallista geenistrategiaa, me analysoidaan yksilön genomeja, meillä pitää olla tietokanta, joka sitten kertoo, että mitä nämä geenit vaikuttavat esimerkiksi sairauksien riskeihin. Me tarvitaan työkalu, ja tässä tapauksessa se on päätöksentuki, joka esittää tälle tietokannalle kysymyksen juuri silloin, kun me tarvitaan vastaus, että vaikuttaako potilaan geenit siihen, kun me ollaan nyt määräämässä verenpainelääkettä, mikä lääke pitäisi valita. Tässä me myös tarvitaan päätöksentuki ja me tarvitaan kansallinen systeemi sille, että nämä geenitiedot on käytettävissä aina silloin, kun potilasta hoidetaan. Päätöksentuki kohdistuu myös suoraan potilaisiin. Tässä on Hämeenlinnassa jo käyttöön otettava malli, jossa kansalainen voi tehdä itselleen sähköisen terveystarkastuksen, arvioida omat oireensa, saada niistä palautetta ja saada nämä päätöksentukimuistutteet suoraan. Eli tässä on nyt niitä potilaalle tarkoitettuja muistutteita tältä päätöksentuen palvelulta. Ja tietopohjana on sekä potilaskertomuksen tiedot, että potilaan itsensä omaan terveystaltioonsa tallentamat tiedot. Kun nämä yhdistetään ja hyödynnetään tässä palvelussa, niin silloin meillä on oma hoitopalvelu käytössä potilailla. No sitten meillä on terveyshyötymalli, jonka olennainen osa on tämä terveyshoito- ja hyvinvointisuunnitelma. Päätöksentuki auttaa sen tekemisessä. Potilas itse tallentaa, ammattilainen tallentaa tietoa ja sitten kun se tieto hyödynnetään täällä, niin tarkistetaan, että onko potilaan hoito suunnitelman mukaista. Eli päätöksentuki toimii tässä joka vaiheessa ja suuri osa siitä neuvosta menee suoraan kansalaiselle ja sitten samat neuvot menee sinne hoitavalle ammattilaiselle. Kanta-arkisto on se paikka, jossa toteutuu yksi potilas ja yksi kertomus. Eli sinne menee rakenteisessa muodossa nämä tiedot ja sinne menee myös tämä potilaan hoitosuunnitelma. Ja tässä on valtava mahdollisuus ja päätöksentuki voidaan integroida tulevaisuudessa suoraan tänne kanta-arkistoon, mikä myös sitten lisää kansalaisten tasa-arvoa ja auttaa ihmisiä suoraan näkemään ne päätöksentuen palautteet siellä. Yksi tieto sieltä kanta-arkistosta puuttuu. Meillä ei ole siellä 3 minuutin toimintakykymittari, jolla me voitaisiin jatkuvasti ylläpitää sitä tietoa, että mikä on ihmisen toimintakyky. Tätä me tarvittaisiin myös kaikessa tässä vaikuttavuuden seurannassa, jota on tänään peräänkuulutettu. Tällainen sinne laitettakoon. Vielä viimeinen asia. Kun me tehdään hoitosuunnitelmaa yksittäiselle potilaalle, siihen sisältyy erilaisia toimintoja aikajanalla, ne perustuu hoitosuosituksiin ja siihen, mitä potilaan kanssa on sovittu. Päätöksentuki auttaa näiden suunnitelmien tekemisessä. Yhdellä potilaalla on monta sairautta, tulee monenlaisia asioita. Meidän pitää koordinoida sen yksittäisen potilaan suunnitelmassa sillä tavalla, ettei tuoteta päällekkäisiä käyntejä, vaan yhdistetään semmoisia asioita, jotka pystytään samoihin kontakteihin. Sen jälkeen me siirrytään tuotannonohjausjärjestelmään, jonka datana on kaikki ne tulevaisuuteen suuntautuvat ihmisten hoitosuunnitelmat. Ja kun ne yhdessä analysoidaan, niin sitten me saadaan nämä suoritteet tänne palveluntuottajan työlistalle ja sitten me voidaan automatisoida resurssivaraukset ja vielä sitten kiireellisyysjärjestyksessä huolehtii siitä, että ihmiset saa palvelunsa ajallaan ja myös niin, että meidän järjestelmän kapasiteetti ei ylity. Kiitoksia. Niin, aina Ilkkaa kuunnellessa tulee sellainen ajatus, että tämähän on helppoa, mutta ei se ihan niin helppoa taida ollakaan. Mutta onko kysymyksiä, kommentteja? Aloitetaan Marjukasta. Mikrofoni on... Tiedollisesti organisoida. Yksi kysymys ja yksi huoli. Tai se kysymyskin on oikeastaan huoli, että onko tälle kaikelle, mitä voisi toteuttaa, niin tällä hetkellä riittävä kehitysmahdollisuus sekä rahoituksen osalta että niiden ihmisten osalta, jotka tätä sitten rupeaa siirtämään sinne tietojärjestelmiin. Ja jos se ei ole, niin miten sen voisi saada mahdollisimman nopeasti? Siis tämähän olisi ja onkin jo ihan loistava vientituote. Ja sitten se toinen huoli on, että kun tästä tulee näin hyvä, niin saadaanko me lisää valelääkäreitä? Kyllähän tällä kuka vaan pärjää. Joo, no
ensimmäiseen kysymykseen, että totta kai, että kehitys nopeutuisi, jos olisi enemmän resursseja, kuntatalouden tilanne tiedetään, niin ne puolet lääkäreistä, joilla sitä ei ole, niin kyllähän siellä on selvät rajoitukset. Yksi voisi olla se, että jos tämä varhaisessa vaiheessa liitettäisiin siihen kanta-arkistoon, ja jos siihen jonkun verran kohdennettaisiin rahaa, niin sen ei itse asiassa tarvitsisi olla ollenkaan iso summa. Ja silloin me voitaisiin myöskin tämä kansalaisen päätöksentuki toteuttaa. Siihen on menossa nyt tämmöinen omahoidon digitaaliset arvopalvelut -hanke, jossa on kaikki isot kaupungit mukana ja jonkinlaisia hankintapäätöksiä varmaan tämän vuoden aikana tehdään. Toinen kysymys, tehdään kaikista potilaista valelääkäreitä. Eli toisaalta annetaan heidän itsensä tulkita omia terveystietojaan tämän näyttöön perustuvan tiedon perusteella. Se olisi kätevää, ei tarvitsisi tehdä soteakaan. Jaha. Tieto tai diagnoosi, mitenkä sen poistaminen onnistuu? Toi on hirveän hyvä kysymys. Meillä on paljon vääriä diagnooseja sinne kirjattu. Ja yksi mun ehdotus on, että potilas itse tarkistaisi lääkityslistansa, diagnoosilistansa ja toimenpidelistansa. Mutta kyllä me voidaan myös tehdä semmoisia päätöksentukisääntöjä, jotka etsii epäjohdonmukaisuuksia sieltä potilaan tiedoista ja huomauttaa, että nämä nyt ei ihan täsmää. Minä voin kertoa sen, että minä pyysin tässä ennen kuin tätä kirjautumista tuli, kun minulle uusi lääkäri rekisteröi vanhojen todistusten perusteella tiettyä lääkärin lausuntoa varten diagnooseja, ja siellä oli virhe, ja minä pyysin sitä korjaamaan, niin hän sanoi, että sitä ei voi korjata. Joo. Meillähän pitäisi olla semmoinen potilaan diagnoosilista, joka elää ajassa ja jossa se diagnoosi voi myös muuttua. Että tämä sisältyy näihin koodistopalvelulla oleviin tämän kanta-arkiston tiedonhallintapalvelumäärityksiin. Et periaatteessa meillä on määritelty ne rakenteet, jolla myös niin kuin se diagnoosi on helppo korjata ja ylläpitää. Siellä myöskin nähdä se harhapolku, jossa oli alun perin väärä diagnoosi, niin nähdään, että mitä kautta siihen päädyttiin ja mitä kautta se korjattiin ja milloin. Joo, Taina vielä. Joo, kiitos. Hämeenlinna on ensimmäisiä, jossa näin laajasti sitä on otettu potilaiden käyttöön, jossain muuallakin varmaan jonkun verran. Osaatko kertoa mitään niistä kokemuksista, miten ihmiset on tähän alkanut suhtautumaan? No on niin vähän kokemuksia vielä, että ei voi kertoa mitään, mutta syksyllä varmaan. Eli potilaspaneeleja siellä Hämeenlinnan Solomissa on näytetty joukolle potentiaalisia potilaita näitä, ja niissä nämä palautteet on ollut kyllä positiivisia. Hyvä, kiitoksia. Siirrämme katseemme tosiaan potilaisiin.